Mikä keissi? Siellä me käytiin mopoilla ajelemassa ja mä olin ainoa, jolla oli skootteri. Kaikilla muilla oli tämmöiset crossimopot. Niin totta helvetis mä painoin siellä pitkin sitä louhosta sillä mun skootterilla, kun muut meni niillä crossipyörillä. Ja muuta vastaavaa humalapäissäni, mutta miksi? Pihakalusteita ja muuta vastaavaa. Miksi vitossa pellit pihakalusteita? Ai, mä oon kireä tunnelmasta sen jälkeen. Mietin, miltä siitä mummosta tuntuu. Kelaa se mummo fiilissä. Mummo on ollut siellä ihan fucked up. Siis, mieti, kun sä oot elänyt 80 vuotta. Ja sä pääset ekaa kertaa lehteen. Ja juttu on se, että sut se... Ekaa kertaa lehdessä. Ja tommonen juttu. Sut servattiin ihan paskaksi. En tainnut ymmärtää. What? Mitä? Äijä kello vaan alkoi puhua meille. Joo, siis jos tää on sun ok. Täyksä, että se on varmaan ihan mahdollista. Että joku kuuntelee nyt tällä hetkellä ensimmäistä kertaa mikä keissi ja miettii, että mitä vitun paskaa tää on. Anna mäkin haluun ottaa tarina. Fighteri. Satisfighteri. Pilluimuri. Escape the Matrix. Siis saa käyttää. Ihan oikeesti. Me keksittiin tässä nyt oikeesti Yleisradion hittituote. Tyhmä kysymys botti ja tyhmä epäironisesti paras tuote. Vittu. Ai. Taso ei ole hirveä korkea. Sulla on semmonen 30 € tilillä. Niin sä saat kokkikartanon lihapullat ja kontinkalja. Ai, mut meinas katkee suoni päästä. Kokkikartanon lihapullat ja kontinkalja. Sillä selvii viikon. Tiedätkö yksi liha... Se oli mun mielestä supersiisti juttu. Joo. Niin mulla on semmonen vale. Mulla on semmonen valemuisto. Mä en oo ikin kuule, kukaan nauraa ennen kuin ne alkaa kertoa tarinaa. Ennen kuin ne edes aloittaa sen, alkaa nauraa. Kuvitellut tää. Siinä välissä, että mun Instagram löytyy nimellä. Oltiin Hiatsussa. Ja taivaan porteilla. Herää vaan hengaamassa Michael Jacksonin kanssa. Onks Michael Jackson? Ja mä en tiedä noitten... Katon kelloa, niin on mennyt 3 minuuttia. Mitä vittua? Mä oon ollut tässä tunnin. Ja tämä on sanonut aikaisemmin, mutta mä oon myös alkanut kierrättää. Okei. Mieti. Kuka sä oot, mitä sä oot tehnyt Aleksille? Kuka sä oot, mitä sä oot tehnyt Aleksille? Äijä on klooni. Tiedätkö, miten me todistetaan, että sä et oo klooni? No. Kloonille ei oo perseen reikää, joten housut alas Aleksi nyt kameraa edes. Nyt todistetaan, että sä et oo klooni. Okei, eli audion kuuntelijoille revitän nyt persereikääni kameralle. Kannattaa YouTuben puolelta tulla katsomaan. Joo, Toiko Aleksi on se ääni, minkä sä kuvittelet mun perseeni pitävän? Ei se oli se ääni, mitä se pitis. Aleksi ei oo klooni, mä voin nyt vahvistaa kaikille tässä näin. Hieno. En halua katsoa tuottajaa päin, koska sillä on varmaan hyvä ilme tällä hetkellä. Se nauraa, mä näen sen. Se nauraa sille ajatukselle, että sen pitää pitchata tää meidän esimiehelle. Ja se oli tälleen. Se pitää tehdä tästä poskista. Oi. Ottaisin sen osaksi mun miehisyyden pyramidia, niinku rakennuspalikaksi, koska siis mulle, valkoisena heteromiehenä, en tiedä pystyykö joku samaistua, mutta mulle toi olisi iso juttu, jos mä pystyisin paskantamaan pöntön tukkoon. Mut siis Tiedätkö niinku toi on tommonen niinku henkinen big dick. Mut toi on huoltomiehenä... Tai pikemminkin big shit.
huoltomiehenä ollessa oppi sen. Äijä, sä nyt heitit jotain. Niin sit mä kirjoitin siihen, että niin siinä lukee, että sä lupasit juoda kusta. Niin mä kirjoitin, että ja Titanikin valmistajat lupas, ettei se uppoo. Enkä kommentoinut enää ikin sitä asiaa. Paitsi nyt. Mulla on paha. GTA-strippareilla. Ei saatana, mä tiesin. Mä tiesin, että sieltä tulee GTA-strippari. Ei. Alismia. Älkää kukaan ikinä käyttäkö noita sanoja, niin jos... Tai se ihminen haluaisi olla, tiedätkö mitä meinaa? Tiedän. Siihen on vähän tällainen sanonta, että älä opeta isästä nussia. Niin siis silleen, että Mä en oo ikin kuullutkaan. toi pätee mun mielestä elämää. Niin, mä harkitsin tupakoinnin lopettamista. Joo. Mut syy, miksi mä en tehnyt sitä, niin mä ajattelin, että miten mä voin olla mentaalisavuke, joka ei polta. Miten mä voin pettää mun katsojat tällä tavalla? Mä ajattelin, että mä saan siis paskaa, jos mä lopetan tupakoinnin, kun mun nimi on mentaalisavuke. Toi kyllä kuulostaa enemmän vaan itselleen uskottavuus, Jep. että miksi kannattaa jatkaa polttamista. Joo, kyllä tää on ihan hyvä juttu. Tää on hyvä juttu. Jep. Joo, ei mun nimi voi olla rännittäjä, jos... Niin, just näin. Jännittäjä. Kuulosti kääriä joltain huonoimmisemmat serkulta. Mä heittäisin aika Tänään tässä studiossa meillä on paikalla Jesse Sarkkinen ja Sigmalion. En mä pysty Ei, sanoa siis äijä. Sä just podcastin kuvauksen ajan on Sigma Wolf. Hei, okei, eli Sä oot Sigma veitsi sydämessä, jonka mun rakas kollegani Sigma Wolf on sinne työntänyt tämän podcast-jakson aikana. Noniin Sigma Wolf, nyt mennään katsoja-ongelmiin. Eikö Ei kun Sigma Lion. Tarjoappa mulle sieltä katsoja-ongelma, niin mä Koska ne poliisit polttaa. meni ihan puhitosta. Äijä meni ihan puhitosta kommentista. En mä usko, että ne poliisit sinne kutsutaan. Päättämässä, onko muija loukkaava Kyllä. sana vai ei. Kyllä. Että jos siellä joku naishenkilö on, niin sinun mielipiteellä se ei ole väliä. Ja cut. Cancel. Niin siis, mä oon jotenkin, mä oon internetin yläpuolella. Okei. Se on vähän niinku, tiedät sä, no ärsyttääkö sua, mitä muurahaiset tekee? Hei, kiitos kaikille. Ensimmäisenä. Kiitos kaikille muurahaisille, jotka kuunteli. Mä rakastan teitä oikeesti ihan. Niin kuin mentiin sun tapa, mä muistan vielä, Aleksi laittoi joku kesken työpäivän viesti, että hei, pitäisikö lähteä tänään silakkamarkkinoille? Mä tiedän niin kuin heti. Most random juttu ikinä. Tää on kostea reissu, tää on niin kostea reissu. Ja no ei mitään, mä oon, että Niinku puukottaa itten silmiin. Siis mun on pakko kertoa, sori. Yksi näistä klimpeistä sitten päätti tehdä tällaisen jekun. mulkuttiko rehtori auton? Niin, hän tilasi tällaiselta aikuisten nettisivulta metrin pituisen kirkkaan värisen dildon opettajan huoneeseen, koulun osoitteeseen, rehtorin nimellä. Ja maksoi vielä omasta pussista sitten. No semmonen maksaakin varmaan muutama euro. Joo. Niin, jos se K mukaan tulee hinta, niin metrihän maksaa aika Niin paljon. tuli kuulutus koulussa, että ei, rehtorin kansliassa on erityisen epäilyttävä paketti. Saapuisiko rehtorin kansliaan? Ja sitten koko klimppiluokan nimet kuulutettiin yksi kerrallaan. Että ei edes et luokka tää, vaan kaikki ne tyypit, ketkä on siinä luokalla. Ja ne meni sinne ja he yhdessä rehtorin kanssa avasi tämän paketin. Ja rehtori ei tiennyt yhtään, mitä siellä on. Ja he oli siis revennyt nauruun, kun he oli nähnyt, että mitä siellä laatikossa on. Ja rehtori kävi niin kuumana, että hän siis yritti erottaa kaikki nämä oppilaat, mutta hän ei saanut todistettua missään vaiheessa, että kuka tämän oli tehnyt. Niin siitä tuli vaan erittäin niin kuin steamitilanne sinne opettajahuoneeseen. Ja Frendi sanoi just, että
muiden opettajien ilmeet oli näkemisen arvoiset, kun he siis luuli, että siellä on joku pommi. Ja sitten kun ne tajusi, että siellä on metrin pituinen joku punainen dildo, sellainen, tiedätkö, shum! Tiedätkö? Kertosingon kokoinen dildo. Niin ne vaan oli alkanut nauramaan. Ja se otti kierroksia, sit se reksi niinku niille opettajille siinä, että nyt loppu toi. Niin että sitä saa mitä tilaa vai mitä se menee. Se on vaikea olla vaan nauramatta, jos sillä reksillä on niinku samaan aikaan metrinen punainen dildo kädessä. Se on silleen, että älä naura. Meilläkin oli silloinen ystävä, niin me syötiin paperia. Me syötiin koulussa siis valkoista, siis paperia. Siis niinku kirjaimellista. Ja minkä ikä siitä olitte? Siis yläasteella. Joo, okei. Vera, tää paranee tää juttu. Ai, Opettaja kysyy, mitä vittua te teet? No me syödään tätä paperia. Sitten joo, että voitte mennä ton erityisluokkaan niin syömään tätä paperia. Ja se heitti meidät sitten niin pihalle. Ja me mennään koputtaa sinne sen erityisopettajan luokkaan. Ja sitten se on, että jaha, että mistä syystä te tällä kertaa olette täällä, kun siellä oltiin aina tappeluiden ja kaikkien muiden takia. Miksi te olette täällä? Me syötiin paperia. Sitten sä oot, anteeksi Suu mitä? pienet ihan selluloosissa. Joo, eikö oikeesti, anteeksi mitä? Et mikä juttu? Et joo, et me syötiin tuolla luokassa. 3 vuotta. Ei siis oikeesti, tää paranee vielä. Se niinku, tää erityisopettaja soittaa sillä meidän Oota, ihan hetki. Tässä on loppuhuiperus vielä. Joo, venä. Okei, anna palaa. Opettaa mitä. Se soittaa tällä meidän niinku opettajalle, kenen luokasta me lennettiin pihalla, kun se ei voinut uskoa sitä, että me syötiin paperia. No, se soittaa tälle ja opettaja selittää sille niinku sama juttu mitä mekin. Tää ei oo mikään niinku, tää ei oo mikään vitsi. No, sit se pisti meidät istumaan siinä luokan perälle ja se laittoi meillä molemmille stackin paperia eteen. I kid you not. Se laittoi meillä molemmille stackin paperi eteen ja siis terveisiä sille opettajalle, jos kuuntelet. Ja sanoi, että sit saatte lähteä kotiin, kun ootte syönyt noi paperit. Ja me oltiin, okei, alettiin popsimaan. Ja samaan aikaan, kun se paperi osuu meidän huuliin, niin se erityisesti vittu, te ootte tyhmiä! Mitä te teette? Mut sähän käskit syödä nämä paperit, että me päästään himaan. Mut joo, siis mulla ei ole tänä päivänä selitystä, että miksi me sitten Samaan aikaan, kun me pyöritettiin meidän yläasteen semmoista kioskiin ja söi paperia. Me käytiin vähän eri kaupungin taloilla tuolla niinku kokoustamassa muiden oppilaskuntien kanssa ja mietittiin, miten saadaan business kokoistaan niin samaan aikaan Porissa. No mut eikö Itä-Pori on muutenkin tunnettu niinku kaikista someluksista? Itä-Pori et vedä tähän. Siis se on niinku ei. Sä et sertifioi itseäsi Itä-Porilaisiksi. En missään nimessä. Shoutout kaikille pienryhmässä olleet tuttuu puuhaa. Shoutout kaikille, jotka syö paperia oikeasti. Mulla oli kans kaveri ja mä muistan yksi koepalautushetki. Mä olin siinä paskimmassa luokassa. Tiedätkö, kun jaettiin matikan ryhmät, että parhaat, ihan hyvät ja ne, ketkä just pääsee se riman yli. Paperinsyöjät. Mä olin siellä paperinsyöjissä. Niin PS. Niin. Siksi PS. Siksi tiedätkö kun ei vaan kiinnosta, niin tosta vähän A4. Joo. Niin oli tällainen kokeen palautus. Kiitos. Mikä keissi?